Tervehdys! Olen Matti Heikkilä Jokelasta, Pohjois-Tuusulasta. Kävelen täällä Palojoen puistossa tällä hetkellä. Minä ja moni muukin jokelalainen on vähän miettinyt, mitä me voitaisiin täällä tehdä. Ajatus Palojoen patsaspuistosta syntyi. Tälle alueelle haluaisimme rakentaa patsaspuiston. Tämä alue on teidän aluetta. Ja jotta me voitaisiin tehdä tämä patsaspuisto tänne, tarvitsemme teiltä luvan vähän laajennettuun, levennettyyn jokamiesoikeuteen. Jotta me voitaisiin hieman niittää täältä aluskasvillisuutta pois, tehdä alustoja veistoksille. Veistokset tehdään niistä materiaaleista, mitä täältä teidän ympäristöstä löytyy. Niistä materiaaleista, mitä ihminen on tänne kantanut, ei siis luonnon materiaaleista. Keräämme siis roskia, jätteitä ja rakennamme niistä erilaisia veistoksia. Näiden veistosten tarkoitus on suojella tätä Palojoen puistoaluetta tästä pienestä alueesta sekä olla nähtävyytenä täällä kanssakulkijoita, lintutiirailijoille, koirankuljettajille, sienestäjille ja muille luonnosta keräjille. Alussa jokelalaiset taiteilijat tekisivät tänne muutaman esimerkin, jonka jälkeen yhteisöllisesti jokainen jokelalainen tai kansalainen voi tulla rakentamaan löytämistään jätteistä tänne pieniä veistoksia. Tämä kela on ollut täällä jo pitkään. Käytän tätä piknikkipöytänä silloin tällöin, kun kävelen täällä koirani kanssa. Joku voisi nähdä tässä jonkinlaisen patsaan aihion tai jonkinlaisen rakennelman, kyhäelmän, joka kuvastaisi jotain luonnonmukaista ajatusta täällä metsässä. Jonkinlaisen taideteoksen. Jotta tämä haave tai tämä ajatus olisi mahdollista avata tämä puisto syyskuun toisena viikonloppuna, tarvitsisimme siis teiltä luvan, että voimme vähän niittää täällä, vähäsen valmistella tätä aluetta, luoda ne ensimmäiset veistokset, jonka jälkeen ihmiset alkaisivat keräilemään tältä ympäristöstä löytyvää jätettä ja rakentelemaan tänne oman maunsa mukaisia veistoksia. Tarvitsemme teitä hieman suojelemaan tätä aluetta ja antamaan oikeuden siitä, että me voimme tämän patsaspuiston tänne järjestää.